jälkeen oli myös tuon hypyn jälkeen. Cleo Febe hyppää sentään 3,4 vaikeusasteisen hypyn, eli siinä hän missasi hyvin pahasti tämän hyppynsä. Ulospäin 3,5 volttia on todella kovaa tavaraa. 3,4. Febe oli 11 kolmen hyppynsä jälkeen, mutta nyt taitaa sitten vähän hän tulla tippuu laskua. varmasti. Niin. Aivan turhaa pää takana. Hän olisi saanut hypyn pyörimään paljon paremmin, jos pää olisi ollut edessä. Ai, putoaa muuten paljon. 34 pistettä. Siinä taitaa mennä tuo maaginen 18 sijakin huonommaksi. No, sen näemme sitten aikanaan. Sitten Ruolin Chen. Kakkonen tässä vaiheessa 3 kierroksen jälkeen. Taaksepäin 3,5 volttia kiinalaisittain. Upea veteenmeno. Todella hyvä hyppy. Olympiavoittaja. Kyllä. Ruolin on tuollainen kookas, melkein 150 senttiä. Hongankolista ja oikein. Lentoaika jää noin pitkällä ihmisellä tosi lyhyeksi, kun tuolta tulee, no leikkinä tosiaankin pieni pippurinen tämän lajin tosiaan Pekingin kisojen olympia